vauhdin huumaa. Eino kipitti äidin perässä vanhempien huoneeseen. Äiti Sanna kumartui laskemaan Olivia vauvaa pinnasänkyyn. Eino kiipesi sängylle ja alkoi temppuilemaan. Onko hampaat pesty? Äiti kysyi. On, pesty edestä ja takaa, Eino vastasi ylpeänä. Äiti silitti Einon päätä. Sinä olet aina niin reipas poika. Eino hääräsi sängyssä ja teki kuperkeikan, mutta äiti nappasi hänet syliinsä. Se taisi olla päivän viimeinen kuperkeikka. Äidin syli rauhoitti Einoa. Sanotaanko vielä Olivialle hyvää yötä? Äiti nosti Einoa pinnasängyn reunalle ja Eino toivotti reunalta. Hyvää yötä, pikkusisko. Olivia vastasi iloisesti jokellellen. Voinko toivottaa hyvää yötä myös masuvauvalle? Tietysti, vastasi äiti lempeästi. Eino laski päänsä äidin vatsalle. Hyvää yötä, masuvauva. Toivottavasti näemme pian. Isä Tapio tuli ulkoa sisälle Hilja koiran kanssa. Hilja tuli häntä heiluen tervehtimään Einoa ja äitiä. Isä nappasi Einon syliin ja kysyi, ollaanko sitä valmiita nukkumaan? Eino kysyy. Voisiko äiti tulla nukkumaan minun kanssani? Minun pitää nukuttaa Oliviaa, mutta te pärjäätte varmasti hyvin isän kanssa. Jonka jälkeen äiti antoi Einolle suukon poskelle. Hyvää yötä, pikkupoika, ja näe kauniita unia. Eino lähti isän sylissä Einon huoneeseen. Hilja koiro seurasi ja käpertyi pitkän tuhinan saattelemana Einon huoneen nurkkaan. Se oli Hiljan tapa sanoa hyvää yötä, sanoi isä. Eino vastasi hymyillen. Hyvää yötä, karvakorva. Isä laski Einon sängylle ja istahti sängyn viereen. Olipas vauhdikas päivä tänään. Niin oli. Minä pyörin ympäri kuin betonimylly. Eino nauroi ja pyörähteli sängyssä. Isä naurahti. No näköjään. Mutta miten sinut saataisiin jähmettymään kuin betoni? Tapio vastasi leikkisästi ja ojensi kätensä. Jos tulisit tähän isän syliin. Eino kiipesi sängyltä. Vaikka housuissa tuntui olevan muurahaisia, isän syli rauhoitti. Oliko se betoniauto hieno? Einon silmät syttyivät. Oli. Se pyöri ja pyöri. Sitten siitä lähti letku taivaaseen ja takaisin. Kyllä, se oli betonipumpun letku, vastasi isä. Sieltä tuli betonia sinne kuppiin, Eino kuvaili käsillään. Se kuppi oli valumuotti, vastasi isä. Siellä se kovettuu muotoonsa. Oliko kilparata betonia, kyseli Eino. Kyllä. Sinun kilparatasi oli betonia. Se oli antura, joka oli valettu aiemmin. Silloin muurahaiset palasivat Einon pöksyihin, ja hän alkoi innoissaan kertomaan isälle. Minä olin maaliviivalla ja kisa lähti käyntiin. Minä liikuin vinhasti läpi radan. Käännyin tuonne ja sitten tähän suuntaan. Ja sitten meinasi tulla törmäys, mutta minä koukkasin oikeasta kohtaa. Taas mentiin kovaa ja halusin vielä kovempaa vauhtia, kuin voittaja. Edessä oli viimeiset mutkat ja minä ohjasin tarkasti maaliin ja kaikki hurrasivat minua. Isä puristi Einoa sylissään. Niin teimme. Sinä olit voittaja. Isä alkoi keinuttamaan Einoa sylissään ja hänen äänensä madaltui. Mutta vauhdikkaiden voittajien pitää osata myös hidastaa oikeassa kohtaa.
Eino keinui hitaasti sivulta sivulle ja isän rauhallinen ääni sai muurahaiset pois pöksyistä. Nyt ajetaan kilpa-auto halliin odottamaan tulevia kilpailuja. Isän ääni alkoi tehdä tehtävänsä ja Eino päästi ison pitkän haukotuksen. Laitetaanko vielä kädet ristiin? Isä sanoi rauhallisella äänellä. Eino laittoi kädet ristiin ja isä pani kätensä siihen päälle, jonka jälkeen isä johdatti iltarukoukseen. Rakas Jeesus, siunaa meitä, anna meille enkeleitä. Siivillänsä meidät peitä, älä meitä koskaan heitä. Kiitos isästä, äidistä, Oliviasta, Masuvauvasta ja Hiljasta. Hyvää yötä ja kiitos tästä päivästä. Aamen. Isä antoi hyvän yön suukon Einon päälaelle. Einon silmät alkoivat painua kiinni. Ja ennen kuin isä ehti laskea Einoa sänkyyn, hän oli jo täydessä unessa. Huoneessa kaikui hiljan vaimea kuorsaus ja Einon hiljainen tuhina.